Siis kuinkohan monta kertaa te olette nähnyt mun syövän tätä samaa hemmetin aamupalaa? Paitsi nyt mulla on itse asiassa jotain tällaista liilaa dragon fruit juttua, koska mä kuvasin eilen, aha tässä on karva, syön päivän vain liilaa ruokaa ja tää jäi siitä yli. Huomenta joka tapauksessa, tänään on lauantai 29. helmikuuta. Mä oon tällä hetkellä yksin täällä kotona. Mun poikaystävä lähti äsken peliin ja se lähtee pelistä suoraan sen kaverille, jonka luokse se jää myös yöksi, jonka takia täällä meidän luona on tänään Käty. Ja sen takia mä oon järjestänyt mullekin vähän hauskaa tekemistä, nimittäin Roosa ja Johanna tulee tänne yökylään. Tai mä en tiedä, jos Johanna jää yöksi, kun se asuu ihan tässä vieressä, mutta Roosa ainakin jää. Niin mä yritän kuvaa tänään mahdollisimman paljon, mutta mä en vielä tiedä, jos tästä videosta tulee oikeasti yhtään mielenkiintoinen, tai jos mä saan tarpeeksi matskua, niin se jää nähtäväksi. Jos te näette tämän pätkän mun YouTube-kanavalla, niin silloin mä oon ilmeisesti julkaissut tämän videon. Oh my god! I'm sorry. You call me a saint, but you know I'm a stranger. Oh, willing and able to do what you want. You think I'm a thinker, but I'm just a singer. Oh, busy and pretty, just making believe. Obscurity, don't let me ever be this alone. I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling. Shouldn't be trusting me, I could be making it all up, you know. No niin, nyt on vähän vetreempi olo ja seuraavaksi mä ajattelin mennä saunaan. Siis tää on nyt kolmas kerta tällä viikolla, kun mä menen saunaan. Täällä on nyt 82 astetta, eli ihan sopivan lämpöstä. Tääkin on aika jännä juttu, että mä oon nyt yhtäkkiä innostunut saunomisesta, koska mä en oo koskaan oikein tykännyt saunoa. Että vaikka esim. Mun vanhemmilla oli sauna, niin en mä käynyt siellä melkein ikinä ja varsinkaan yksin. Että se on eri asia sit mennä niinku jonkun poikaystävän kanssa, niin että voi jutella ja voi juoda jotain viiniä ja kaikkea tällaista. Mutta yksin niin mä oon vähän ollut silleen, että what's the point? Mutta mä oon nyt keksinyt ihan sairaan hyvän tavan, miten voi myös saunoa ilman, että oikeastaan saunoa. Eli mä tosi usein, kun mä laitan tän saunan päälle, menen heti tänne istumaan, kun täällä ei vielä oo niin kuuma. Ja sit mä en heitä ollenkaan löylyä, vaan mä vaan istun täällä lauteilla ja katon jotain sarjoja. Ja nyt viimeksi mä otin jopa nachoja tänne saunaan. Ja vaikka se saattaisi kuulostaa vähän oudolta syödä saunassa, niin mä ajattelen sen vähän niin kuin silleen, että mä olisin ulkomailla, jossain rannalla, missä on myös 30-35 astetta, missä syö snackseja ja katsoa sarjaa. No niin, kello nyt 15.50. Mä oon saanut siivottua asuntoa ihan hyvin. Mun täytyy vielä imuroida yläkerta. Mut muuten niin täällä on valmista iltaa varten. Ja me ollaan sovittu, että me nähdään 16:30 tuossa lähikaupassa Roosan ja Johannan kanssa, niin me ostetaan vähän herkkuja illaksi. Mut nyt mun olisi korkea aika syödä jotain kunnon ruokaa. Ja vaikka tää nyt ei näytä todellakaan hyvältä, eikä myöskään oo hyvää, niin mun on pakko syödä tää, koska nää on jämi eiliseltä, kun mä kuvasin sen syön vain liilaa ruokaa videon. Joten näillä mennään. No niin, nyt mulla on vaatteet päällä, mä meikkasin ja on valmis lähteä treffaa Johannan ja Roosan.
Mutta tunnistaaks kukaan, mistä päin asuntoa mä kuvaan tätä klippiä? Ainakin ne, jotka seuraa mun Instassa, tietää, että mä oon puhunut siitä, että mä tuun asentaa tähän tämän eteisen kiintokalusteen päätyyn peiliin. Ja nyt mä oon saanut sen asennettua. Tää on ihan sairaan hieno. Mut mä näytän tämän lopputuloksen sitten tämän eteisen sisustusvideossa. Mut kuitenkin ihan sikakivaa. Nyt mä voin aina tästä näin alkaa tälleen näyttämään mun asuja. Okei, mä en lähde näissä aamutossuissa, mutta you get the point. Moi! Moi. Mä olin sen tekee jotain klippejä. Eiku mä aloitan. Okei, nyt mä oon löytänyt Roosan ja Johannan täältä, mutta mä en voi kuvaa niitä, koska sit tässä näkyy muut ihmisiä ja ne ei kuitenkaan halua, että mä kuvaan niitä nytten. Paitsi Roosa aina. Okei, okay. Okay, kyllä ne näköjään halusi. Me ollaan nyt ostamassa illaksi herkkuja ja me ajateltiin tehdä tortillaa. Okei, nyt täällä on alkanut ruoan valmistus. Roosa on vastuussa halluumista. Miten menee? Hyvin. Hyvä. No niin nopea hella. Sitten Johanna tekee täällä guacamolea. Mestari. Tää näyttää tosi hyvältä. Ihan kunnolla, niin sitten huomaat niistä eristä. You're my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you. Just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you. You and me so clueless. Okei, nyt meillä alkaa täällä näin leffabileet. Me aletaan katsoa Mamma Mia 2. Ja mä syön jotain Nixin jäätelöä. Mä maistoin tätä nyt ekaa kertaa, oli ihan hyvää. Ja Roosalla on täällä... Mikä toi on? Kardemumma. Kardemumma. Kaneelipulla. Korvapuusti. Joo, just se. Ja Johannalla on pistaasi. Kaikki meni ohi! Herra Jumala, että tulee paljon. Wow! Oi, oi, oi. Kello on nytten varmaan 11:30 ja Roosa ja Johanna lähti äsken kotiin. Mua väsyttää niin paljon, että mä tuun nukahtaa näin nopeasti, kun mä laitan pään tyynyyn. Ja mä toisin äsken, että mä sanoin tämän videon alussa, että Roosa jäi sitten yöksi. Niin kuin mä luulin, että se jäisi, mutta ilmeisesti se luuli, että se ei jäisi, jonka takia sillä ei ollut mitään sen kamoja mukana. Mutta ei se haittaa, koska niin kuin mä sanoin, mua väsyttää niin paljon, että meistä ei olisi ollut hirveästi iloa toisillemme kuitenkaan. Ja mä luulen, että mä tuun jatkaa tätä videota vielä huomenna, koska mä en saanut tänään kuvattua niin paljon. Meillä oli ihan sikakivaa ja me juteltiin ihan sikana kaikesta täällä, niin silleen... Mä en muutenkaan halua kuvata kauheasti silloin, kun täällä on kavereet kylässä ja muutenkin, niin mä en vois kuvata, koska en mä halua laittaa mitään meidän yksityisiä keskusteluja tänne näin. Niin, joo. Oli kiva päivä, mutta huomisesta tulee myös varmasti kiva ja saatte vielä hengata huomisen sitten mun kanssa. Hyvää yötä. Huomenta. Mun naama on niin turvannut, että mä en oikeasti halua kuvaa sitä tällä hetkellä, mutta mä myöskään haluan vaan kuvaa jotain valkoista makaroa, niin saatte nyt katsoa tätä hetken. Eli mä valehtelin teille totaalisesti eilen, kun mä sanoin, että mä tuon nukahtaa heti, kun mä laitan pään tyynyyn, vaikka mä kyllä luulin, että niin tulisi tapahtua. Mutta siis jostain syystä mä en kuitenkaan saanut yhtään unta, ja mä päädyin chattaa Janinan kanssa, tosi kauan yöllä, kun sehän asuu Jenkeissä ja siellä on tyyli 7 tunnin aikaero. Niin sitten se oli siellä hereillä, kun kello oli täällä jotain 1 tai 2. Ja sitten se suositteli mulle yhtä sarjaa, jonka nimi on Onko rakkaus sokea? Ja niin te näette, niin mä katsoin eilen 4,5 jaksoa yöllä. Ei oikeesti ikinä pitäisi antaa itsensä olla puhelimella, pitäisi vaan laittaa se pois
Ja sitten mieluummin vaan pyörii sängyssä. Mutta kello on tällä hetkellä 11.36. Mä oon herännyt ehkä 10 minuuttia sitten. Joten mun unirytmiin kääntäminen tänäänkään ei onnistunut kauhean hyvin. Mutta onneksi nyt on sunnuntai, niin ei ole mitään stressiä. Eikä mulla ole mitään pakollisia menoja. Muuta kuin joskus 5 tyyliin jooga. Niin se ei haittaa, että mä nukuin näin myöhään, mutta oikeasti kattokaa. Kun mä avasin verhot tänään, niin mä sain kyllä aikamoisen shokin, kun mä näin, että ulkona on lunta maassa. Ja täällä sataa ihan hirveästi lunta tällä hetkelläkin. Mutta toisaalta mä oon aina ollut se, joka sanoo kaikille ihmisille, että mä en vielä usko, että kevät tulee, kun kaikki on silleen, ei nyt enää tuu lunta, herra jumala, niin I told you bitches. Okei, lisäanalyysi tuosta ohjelmasta. Mä en oo tajunnut aikaisemmin, miten niin kun oikeasti erilainen kulttuuri Jenkeissä on tollasten asioiden suhteen. Et nyt mä oon niissä jaksoissa, missä ne tapaa niiden vanhempia. Ja se on niin outoa, että ne kaikki vanhemmat kysyy heti niiltä miehiltä tyyliin, että paljon ne tienaa ja tää on mun pikku baby, tää tyttö, että osaat sä varmasti pitää huolen tästä näin. Ja sille jotenkin, että siellä on se mindset, että se mies oikeasti on se, joka on vastuussa taloudesta ja kaikesta. Ja aamupala on syöty. Mä en oo kuvannut ihan kaikkea, mitä mä nyt tässä oon tehnyt, koska mä halusin rauhassa laittautua edes vähän sen. Ja sitten mä julkaisin yhden yhteistyökuvan Instaan Jotexin kanssa. Mun täytyy nyt myös julkaista samaan yhteistyön kuuluvat storit. Ja sit mä vastasin vähän sähköposteihin. Ja oon kattanut tuota samaa, onko rakkaus sokeaa vai mikäli sarja. Ja mun poikaystävä soitti mulle äsken, että se on nyt ajamassa kotiin. Ja me sovittiin, että me treffataan sen vanhemmilla, koska mä en ollut siellä pitkään aikaan. Ja mulla on ikävä niitten kissaa, koska mä en ole myöskään niinku hengannut meidän perheen koiran Bambinkaan hirveästi viime aikoina. Niin mulla on kunnon vierotusoireita vaan kaikista eläimistä. Niin mä oon erittäin innoissani, että mä pääsen nytten näkemään sen. Toivottavasti se on yhtä innoissani musta, eikä ole heti raapivaa, eli puremaan mua. Moi! Moi! Mau! Siellä se oli! Moi! Moi! Muistat sä edes mua enää? Mau! Mau! Leo, tuu! Moi! Minne sä luulet meneväs? Minne luulet meneväs? Tää oli tämmönen pikavisiitti. Mä olisin vaan tulla sanoa Leolle moi ja mun poikaystävä haki irttareita, joita sen sisko oli ostanut sille. Niin nyt me lähdetään takas kotiin. Heippa! Tossa on se. 5.3. No mun näin. Ja sitten by the way, mä ostin eilen kahteiden makuusta Nix-jäätelöä. Kello on nytten 16.44 ja mä oon pakkaamassa mun tavaroita tonne ryhmäliikuntatunnille. Mä menen siis Shape Yogaan, joka on semmoista joogaa, missä tehdään aika paljon myös lihaskuntojuttuja. Ja sen jälkeen niin me mennään Johannan kanssa infrapuna saunaan, joka on ollut meillä perinteenä. Se on tosi kivaa, koska sit siellä ehtii jutella kaikkea ja rentoutua, ja toi jooga muutenkin on semmonen, että se on niinku ihan hiki-hiki-treeni, mutta kuitenkin tuntuu hyvin niin just täydellinen sunnuntai-treeni. Mitä? Muistaa. Joo, no tarviiks mitään muuta kuin sen fondyn ja leivän? Moi! Mun jalat on märät! No niin! Muistan nyt heti, mutta... Ja. Kuitenkin se on niin motivoitunut. Niin, jep. Ei ne ole ollenkaan yhtä hyviä. No, shape yoga. Tosi mä aloitin kuitenkin jälkeen muuttaa täysin siitä, että kun on kaiken kuin mahatta joogaa ja on bikramia ja on sitä tätä tota. Ja ne on sit taas ihan omat lajinsa. Ja puhalluksella ulos. Ojenna. Ja vapauta, hyppää tai marssi taakse.
muista taas tee omaa tahtiin. Mutta anna hetki aina venyssiä sivulla. Puhalluksella. Ja palauta. Puhalla. Palauta. Hyvä. Vapauta asentolla ja etumaisiaan puolelle. Suoraan hetkeksi sinne päälle. Toisinpäin asento. Ja kädet sinne. Mä en ole ikinä nähnyt, että täällä olisi ollut ketään. Ja mä en edes tiennyt, että täällä oli tää silloinen, kun niin. Sä sanoit, koska tää on niin syrjästi jotenkin. No niin, nyt ollaan valmiita täältä salilta. Oli ihan kiva jumppa ja oli ihan kiva käydä myös tuolla infokunnan saunassa. Nyt me mennään Johanna kanssa vielä tonne sittariin, koska mä ajattelin ostaa illaksi fondyytä ja vähän leipää, mitä me voidaan sit syödä mun poikaystävän kanssa. Okei, tässä on 500 heräteostosta, kun mun piti ostaa vaan fondyytä, koska oikeesti mulla on niin nälkä ja mulla oli niin hangry olo, että ei mitään rajaa, niin mä ostin vähän tämmösiä luonnonkarkkeja, runebergin torttua ja sitten no nää oli ihan niinku hyödyllisiä ja sitten tässä on näitä fondyytarvikkeita. Ja nyt oikeesti mun on pakko syödä jotain kunnan ruokaa ennen kuin mä aloitan sit syömään jotain tommoista herkkuu, koska mä en oo syönyt tänään vielä yhtäkään kunnan ruokaa. Ja mikään tommonen juusto pelkästään ei auta tähän mun olotilaan. Okei, kello on nyt 0.59, joten mun täytyy mennä nyt nukkumaan. Sen jälkeen, että me syötiin fondyytä, niin mä katsoin sängyssä vaan sarjoja ja mun poikaystävä katsoi jotain peliä. Niin tää päivä on kyllä ollut tosi chilli, mutta ihan kivaa välillä. Pitää myös tämmösiä päiviä, koska huomenna on kuitenkin maanantai, jolloin alkaa taas normaali työviikko. Niin joo, tämmönen oli tää video. Toivottavasti tykkäsit. Ja kiitos tosi paljon, jos jaksoit katsoa tänne loppuun asti tämän videon, se merkitsee mulle tosi paljon. Ja mä toivon, että me nähdään taas mun seuraavan videon parissa. Siihen asti, hei!